ollaan Kaivokselän korkeimmalla kohdalla, Vesitornin juurella. Tämä on mun erityinen paikka Vantaalla. Jos mulla on vaan ihan pieni hetki aikaa laittaa nenä ulos, niin mä kierrän taloni ja tuun tänne Vesitornin mäelle. Tää on sama metsä, jota kattelen omasta keittiön ikkunasta. Se on semmonen vuoden aikojen mukaan vaihtuva taulu, joka tuo tämän Vesitornin mäen ja metsän tonne sisälle kotiin. Tässä paikassa on hauska yhdistelmä tällaista betonibrutalistista rappiota luontoa. Täällä näkee aika paljon erilaisia eläimiä, pöllöjä, tikkoja, kettuja, peuroja, erilaisia öttiäisiä. Ja jotenkin tämä ympäristö muistuttaa siitä, että tämä on joskus aikanaan ollut saari. Ja saa semmoisia ihan erityisiä väreitä, kun katselee noita kallioita ja mannerjään jälkeensä jättämiä uurteita. Ja voi vaan miettiä, että minkälaista porukkaa täällä on siihen aikaan ollut. Ja samoissa jalanjäljissä mennään edelleen.